Tervetuloa mukaan taas tämän kertaisen jakson pariin. Näissä jaksoissa me keskustellaan lopunajoista, Jeesuksen toisesta tulemuksesta ja kuinka elää valmistautuneena siihen. Markuksen kanssa ollaan taas tällä studiossa ja keskustellaan näistä suurista Raamatun totuuksista. Kyllä. Viime jaksossahan me puhuttiin Jeesuksen sanoista ja niiden pohjalta tavallaan, kun Jeesus sanoi, että avara on portti ja tie leveä, joka vie kadotukseen, ja monet, jotka menee siitä portista sisään. Ja myös Jeesus sanoi, että miten ahdas onkaan se portti ja kapea se tie, joka vie elämään, ja harvat löytävät sen. Siis monet kulkee leveitä tietä, vain harvat löytävät tämän kapean tien. Kyllä. Ja keskusteltiin myöskin siitä, että kuinka täytyy niin kuin tiedostaa se, että me voidaan joutua myöskin kärsimään uskomme tähden. Kyllä. Ja kuinka myös ollaan siitä lähtien, kun usko on tultu, niin ollaan semmoisessa sodan käynnissä, hengellisessä sodan käynnissä koko ajan. Ja tavallaan tätä kapeita ja leveitä tietä ajatellen, niin minkälaisia tievalintoja Raamatusta löytyy? No sieltä löytyy kyllä hyviä esimerkkejä siitä, miten kannattaa valita tie ja minkälainen tie kannattaa valita ja mitä ei kannata valita. Eli Raamattu antaa selkeän kuvan näistä alueista ja tulee mieleen tämä Sodoman kaupungin niin kuin valinta, mitä he oli valinnut siellä, minkälaisen tien he oli valinnut ja miten he eli siellä. Luukas 17.26-27 sanoo näin. Niin myös samoin kuin kävi Lootin päivinä, he söivät, joivat, ostivat, myivät, istuttivat ja rakensivat. Mutta sinä päivänä, jona Loot lähti Sodomasta, satoi tuulta ja tuli kiveä taivaasta ja se hukutti heidät kaikki. No Jeesus kertoo, että ennen hänen tuloansa on kuin Lootin päivinä. Hmm. Ja ihmiset söivät, joivat, ostivat, myivät, istuttivat ja rakensivat. Eli taas niin maallisille asioille, eikä heillä ollut Jumalan pelkoa. Eli tämä on niin kuin se ongelma, että tänäkin päivänä niin kuin ihmiset elää niin maallisille asioille, ei ole aikaa niin kuin ajatella hengellisiä asioita. Ja monet ihmiset, kenen kanssa itsekin on keskustellut ja keskustelee, niin ei he ajattele niin kuin esimerkiksi kuolemaa, että mitä sen jälkeen on. Että he elää niin tälle maailmalle ja tässä hetkessä, ettei niin kuin valmistauduta siihen, että erään kerran me siirrytään ajanrajan toiselle puolelle ja todella niin kuin kuolema korjaa satoa ja me joudutaan sitten niin kuin siihen todellisuuteen, että elämä päättyy ja mitä sen jälkeen on sitten. Kyllä, ne mitkä ratkaisut on tehty. Niin... Kyllä, juuri näin. Et ei voi enää peruuttaa. Kyllä. No sitten tuosta, siellä sanotaan tästä niin kuin Sodoman kaupungin tilasta ja synnistä se, että se oli ylpeys ja se, ettei hän tarttunut kurjan ja köyhän käteen, vaikka hänellä ja hänen tyttärillään oli yltäkyllä leipää ja rauhaiset olot. Mm. Eli tässäkin tuodaan sitä, että niin kuin se ylpeys oli se ongelma. Eli elettiin ylpeästi ja tänäkin päivänä niin tulee mieleen tämä pride, niin kuin ylpeys, voisiko sanoa. Ja tämä tulee niin kuin mieleen voimakkaasti. Kyllä, että mikä on kuvaavaa. Kuvaavaa just, että ollaan ylpeitä siitä ja ylpeitä monista muista asioista ja näin poispäin. Sitten on Juudan kirje, ensimmäinen luku ja 7 sanoo näin, että niin myös Sodoma ja Gomora ja niiden ympärillä olevat kaupungit, jotka samalla tavoin kuin nekin harjoittivat haureutta ja antautuivat luonnon vastaisiin lihan himoihin, ovat varoittavana esimerkkinä kärsiessään ikuisen tulen rangaistusta. Kyllä. Eli Sodoman aikana niin siellä ei todellakaan eletty Jumalan säädösten ja lakien mukaan. Ja Sodoma ja Gomora oli todellisia synninpesiä. Mm. Ja ihmiset oli silloin hyvin väkivaltaisia. Raamattu kertoo sen riattaasti ja perverseissä seksuaalisuhteissa elettiin silloin siihen aikaan voimakkaasti. Kyllä. Jo siihen aikaan. Kyllä, jo siihen aikaan. Ja nyt Jeesus taas niin kuin kertoo siitä, että minkälaista tulee olemaan hänen niin kuin tulemuksensa niin kuin hetkellä. Kyllä.
Kyllä. Ja sitten jos me ajatellaan, niin ei tarvitse kuin lukea iltapäivän lehtien lööppejä, niin me tajuamme, että tämä on suora kuvaus niin kuin siitä niin kuin tämän maailman ajasta ja tästä maailman ajasta, jossa elämme nyt. Kyllä. Eli tota, niin kuin, jos me peilataan tähän Sodomaan ja Gomorraan ja sitten tämän päivän lööpeihin ja lehtiin, mitkä kirjoittaa sitten, mitä täällä tapahtuu täällä maailmassa, niin ne nivoutuu hyvin voimakkaasti yhteen. Kyllä. Kyllä. Tämmöinenkin kohta Raamattuun on kirjoitettu jotakin tiettyä tarkoitusta varten. Kyllä. Ja se mun mielestä kuvaa hyvin sitä, että niin kuin tämä Raamatun kohta, mitä nyt ollaan katsottu ja nämä Raamatun kohdat, niin sitä, että Jumala on todella pyhä Jumala. Kyllä. Mutta myöskin me nähdään tästä kohdasta, että Jumala on myöskin rakkaus, joka haluaa, että ihmiset kääntyisivät hänen puoleensa synnestä parannusta tehden. Sehän on tämän tarkoitus, että ihmiset heräisivät ja haluaisivat niin kuin kääntyä Jumalan puoleen ja tehdä parannuksen synneistä ja saada näin rauhan Jumalan kanssa. Kyllä. No siinähän se Raamatun valtava totuus, kun ajattelee, että se analysoi tämän ongelman ja kertoo sen meille, mikä elämässä on, mutta ei jätä siihen, vaan tuo myöskin ratkaisu meidän elämään. Kyllä. Suurimpaan ongelmaan. Juuri näin. Juuri näin. Että se on tota niin. Mutta just tästä Jumalan pyhyydestä vielä sen, että täällä sanotaan toinen Pietarin kirje, toinen luku ja jakeesta 60, anteeksi, jakeesta 6, jakeeseen 8. Joo. Jumala poltti poroksi Sodoman ja Gomorran kaupungit ja tuomitsi ne häviöön, asettaen ne varoitukseksi niille, jotka vastedes jumalattomasti elävät. Kuitenkin hän pelasti hurskaan Lootin, jota riatasten vaellus irstaudessa vaivasi, sillä asuessaan heidän keskuudessaansa tuo hurskas mies kiusaantui hurskaassa sielussaan joka päivä heidän pahaintekojansa tähden, joita hänen täytyy nähdä ja kuulla. Tätähän mekin koetaan. Niin kuin, me ei voida sanoa, että me ollaan jotenkin nyt niin kuin parempia ihmisiä, tiedätkö mitä tarkoitan, vaan kuitenkin me kiusaannutaan, kun me nähdään, mitä täällä tapahtuu. Ja niin kuin itsekin niin kuin tuntuu niin kuin tosi niin kuin pahaltakin nähdä ja kuulla, mitä koko ajan tapahtuu. Väkivaltatekoja ja pahuutta on tosi paljon on ja kaiken näköistä semmoista, mitä Raamattu kuvaa niin kuin epänormaaliseksi ja näin poispäin. Että on tosi paljon tällaista, niin kuin, ja itsekin kiusaantuu siitä, että voi että niin kuin, miten voisi sanoa sille, että, niin kuin, että Jeesus tulee jo pian hakemaan omasi. Kyllä. Ja näin niin kuin tulee semmoinen niin kuin sydämelle tästä kaikesta. Kyllä. Ja jotenkin tuosta tuli vaan mieleen, kun sanoit on, että joku voi ajatella, että no mitä sä luulet olevasi niin parempi. Tai kyllä, jotenkin. Kyllä. Joo. Ja mä muistan, kun mä kerran yritin eräälle sitä selittää juuri, kun hän sanoi mulle, että sä kuvittelet olevasi joku parempi tai näin. Niin mä ajattelin, että ei, kun kysehän on juuri siitä, että mä sain ymmärtää, sekin vain Jumala armosti, että mä sain ymmärtää, että mä oon näin suurissa ongelmissa ja näin hukassa. Joo. Ja tunnustaa sen, että mä tarviin apua ja mä tarviin pelastajaa, pelastusta. Joo, juuri näin. Ja siinä on se ero, että mistä ihmiset monesti saattaa uskovaa syyttää, niin juuri, että ei ole sitten vielä itse tullut siihen tunnustukseen, että ymmärtäisi, että mäkin tarvin apua. Niinpä, kyllä. Eli me ei suinkaan ajatella, että me ollaan parempia erinomaisempia, joo, vaan päinvastoin me on todella kipeästi tarvittu Jumalan armoa ja apua. Ja toivotaan, että kaikki tulisi siihen todella tuntemukseen. Juuri näin. Ja niin kuin, että se on niin kuin armoa, että Jumala on herättänyt meidät niin kuin näkemään, että niin kuin sanoit, niin näkemään sen, että me tarvitaan Jumalaa ja tarvitaan sovitustyötä Kristuksessa ja kaikkea tätä. Joka päivä Jumalan apua. Kyllä, ettei voida niin kuin paukutella henkseleitä, että kyllä, me ollaan jotenkin tässä nyt niin kuin parempia vaan. Kyllä. Ja sitten kun Raamattuun palataan tässä, niin tulee mieleen tästä Lootin kertomuksesta vielä se Lootin vaimon niin kuin esimerkki. Joo. Tavallaan, mitä monesti on sanottu Jeesuksen lyhyimmäksi saarnaksikin. Joo. Muistakaa Lootin vaimoa. Se on todella niin kuin herättävä ja puhutteleva niin kuin Raamatun
teksti, minkä Jeesus sanoi. Kyllä. Kun ajatellaan tätä kapeita ja leveitä tietä, niin juuri tähän niin kuin joo. Ja sitten tämä, niin kuin, jos me ajatellaan tätä Lootin vaimoa, niin se on mielenkiintoinen, kuinka niin kuin Loot ja hänen vaimonsa ja heidän tyttärensä lähtivät ja lähtivät pelastautumaan Sodomaa kohtaavasta tuhosta. Kyllä. Ja he oli kaikki siinä niin kuin joukossa, että he oli lähdössä sieltä niin kuin Sodoman kaupungista pois. Hmm. Mutta kuitenkin sitten Raamattu kertoo, että tämä Lootin vaimo kääntyy katsomaan sinne Sodomaan, vaikka Raamattu kertoo, että ei, niin ei olisi saanut tehdä. Kyllä, ja enkelit kielsi katsomasta. Kyllä, että siinä just kävi näin. Ja mun mielestä se kertoo niin kuin tästä petollisesta ajasta, että me voidaan olla niin kuin lähtemässä niin kuin vähän niin kuin siinä joukossa oikeaan suuntaan. Joo, mutta sitten kuitenkin sydän ei ole oikeassa suhteessa Jumalan kanssa. Tämä on mun mielestä hyvin, hyvin varoittava kohta, mikä niin kuin itseään ainakin niin kuin vähän niin kuin vapisuttaa, niin kuin, että Jumala varille, että en itse olisi niin kuin siinä, että katselisi sinne taaksepäin ja niin kuin näin. Ja tavallaan tulee semmoinen niin kuin vaikutelma, että se ei paljastunut vielä siinä portilla. Joo. Siinä vaan se oli joku, oltiin jonkin matkaa kuljettu. Tulee ikään kuin semmoinen kuva, kun sitä kertomusta lukee. Kyllä. Ja tavallaan niin kuin helposti, että se voi meidänkin elämässä vasta sitten, kun on jonkun matkaa kuljettu, niin paljastua, mitä sinne sydämeen on niin kylvetty ja mitä siellä on vaalittu, mitä asioita. Niin kuin tulee se tosi paikka, niin sitten nousee pintaan. Kyllä, todella. Ja sitten just se, että siinä niin kuin nähdään, että oli tämmöinen niin kuin Sodoman henki päässyt vaikuttamaan tämän Lootin. Kyllä, se semmoinen ilmapiiri ja sen asenteet ja se, mitä siellä ihannoitiin ja mille siellä elettiin. Ja se on meille vaarana myöskin meille uskovaisille. Tämä just tämä ihan sama niin kuin Lootin vaimo esimerkki, että tämä maailman henki pääsee niin kuin vaikuttamaan meihin ja imasemaan meitä mukaan siihen maailmallisuuteen. Kyllä. Ja sitten kun tulee se tosi paikka, niin me katsotaankin ja me paljastutaan. Niin kuin. Ja sitten kun Raamattu sanoo, että yli kaiken varoittava varjelle sydämesi, sillä sieltä elämä lähtee. Meidän tulisi varjella, vaalia sydäntämme, että me niin kuin joutuisi tähän maailman imuun. Niin kuin, edettäisiin maailman viemäksi. Juuri näin, kyllä. Tämä on mun mielestä hyvin, hyvin voimakas ja puhutteleva niin kuin kohta. Ja sitten mietitään sitä vielä, että tämän vaimon pelastuminen oli lähellä, mutta hänen sydämen tila ei ollut kuitenkaan ollut niin kuin oikea Jumalan edessä. Kyllä. Ja niin kuin samalla tavalla niin kuin meillä voi tämä sydän olla niin kuin väärässä suhteessa Jumalan kanssa. Ja siksi meidän täytyy niin kuin oikealla tavalla niin kuin olla rehellisiä itsellemme ja tutkia omaa sydäntämme, onko meillä kaikki asiat kunnossa. Kyllä. Että me elää kahdella tiellä, kahden tien kulkijana. Kyllä. Ja niin kuin tavallaan Raamatussa selkeästi tulee, että justiin niin kuin tästä Lootin vaimostakin mieleen, että hänet oltiin niin kuin sieltä jo pelastettu. Sieltä, kun tuho oli tulossa. Mutta samaan aikaan häntä oltiin pelastamassa. Ja kohta hän olisi ollut täysin turvassa. Ja kokonaan pelastettu. Kyllä. Ja tavallaan niin kuin kuvaavaa sekin, että kuinka Raamatussa juuri puhutaan näistä aikamuodoista. Että me ollaan pelastetut, kun me tullaan uskoon. Ja se on täysin Jeesuksen työ. Mutta samaan aikaan siihen ei ole ihmisellä mitään lisäämistä, se on yksin arvosta, yksin uskosta. Mutta samaan aikaan me aloitetaan matka, jolla Jumala alkaa pelastamaan meitä. Ja se on se pyhitysprosessi meitä maailmasta. Ja siinä on se haaste, että pidä mitä sinulla on, ettei kukaan ottaisi sinun kruunuasi. Että me kerran voidaan periä ja olla siellä perillä. Lopullisesti ja täysin pelastuneet. Kyllä. Se on se kirkastuminen. Joo. Juuri näin. Eli vanhurskautus, pyhitys, kirkastuminen. Joo. Ja tavallaan tässäkin tulee se juuri, että me voitaisiin saavuttaa se määränpää
säilyttää se hyvä, minkä Jumala on meille antanut armosta. Joo, todella.